saako nyt motkottaa? Mä voin kuvitella, että Pavian, joka tippuu puusta pari kertaa, on fiksumpi kuin tämmönen kaveri, joka meillä pyörittää bisnestä. Pitää maksaa aina. Kaupassa keikkiä. Banaaneja pitää raahaa. Meillä on aina vaatia. Meillä on aina vaatia. Tai tiedätkö sen tunteen, kun jää niin kuin nälkä vielä? Mä heräsin, niin mä näytin ihan semmoiselta maan sisältä. Ihan niin kuin opiskelijalla olisi varaa, niin ei ole ikinä oikein koko hyvä. Ratikka, metro, aivan riittävää.